Antti Timonen on kirjoittanut Otatko miot Karjalan mua -näytelmän 60-luvulla. Silloinkin Karjalan kansallinen teatteri esitti sitä ensimmäistä kertaa yleisölle. Nyt juhlavuonna teatteri taas kääntyi Timosen teokseen. Tapahtumapaikkana on karjalainen kylä, jonka eräässä perheessä on 3 veljestä. Heidän elämänsä ei kuitenkaan mene vanhan tuttuun malliin, sillä sisällissota on jakanut perheen kahtia. Tässä näytelmässä esitän veli Olekseita. Päähenkilönä on veli Vasselei. Hän kuuluu valkoisiin, kun toinen veli Riiko punaisiin. Minulla on jalka kipeänä ja pysyn kotona hoitamassa taloutta ja perheen naisia. Mutta talossamme aina käy sekä valkoisia suomalaisia että punaisia venäläisiä sotilaita. Ja lopussa minut tapetaan. Katsojat ovat juonessa mukana heti. Monet ovat jo lukeneet Timosen kirjan, mutta aihe on läheinen myös siksi, että nykyään uutislähetyksessä meille kerrotaan usein sisällissodista, jossa veljen surmiakin tapahtuu. Nykysotien järjettömyys ja raakuus panee miettimään myös menneitä eri tavalla. Tämän takia kansallinen teatterimmekin haluaa taas kiinnittää huomiota aiheeseen rauhan puolesta. Seuraavan kerran esityksen voi katsoa lokakuun 5. ja 15. päivänä Kansallisen teatterin suurella näyttämöllä.